Ja tervetuloa Ajassa-ohjelman kakkosjakson pariin, kakkosjaksoon, missä me käsittelemme aihetta woke. Eli woke, cancel ja kaikki nämä termit, jotka meitä Suomeakin ovat nyt viime vuosina puhututtaneet ja tällä hetkellä erityisesti. Niitä me keskustelemme tämän ohjelman ensimmäisessä jaksossa, jonka voit katsoa suoratoistopalvelustamme permanto.fi. Mutta nyt alkaa jakso numero 2, missä me keskustelemme woken ja tämän cancel-ilmiön aiheuttamista asioista täällä meillä Suomen maassa. Vieraana täällä studiossa meillä on Markku Ruotsila, dosentti ja professori LCCIUsta sekä tutkimusjohtaja, dosentti Juha Ahvio. Tervetuloa takaisin, gentlemen. Kiitos. Hienoa saada teidät tänne ja jatkaa tätä keskustelua. Pääsimme siihen kohtaan, missä me puhumme koko tämän antirasismi-käsitteen ikään kuin uudelleen muotoutumisesta. Mitä siihen on verhottu, mitä sillä nykyään tarkoitetaan ja miten näin on tapahtunut? Joo, siis tämä on oleellista ymmärtää, siis antirasismi, joka on tämmöinen tekninen niin kuin oppitermi tässä kriittisessä rotuteoriassa ja tässä woke-eetoksessa, niin sehän ei tarkoita siis sitä, että sinä vaan et ole elämässäsi, et tee rasistisia tekoja tai et ajattele rasistisesti, vaan se tarkoittaa nimenomaan sitä, että sinä aktiivisesti edistät koko tämän tiedostavan agendan monia erilaisia kohtia, jotka nojaavat siihen, että rasismitermihän ei lainkaan tarkoita enää sitä, mitä se aikoinaan tarkoitti, että se on siis rotusanaan liittyvä ja tarkoitti rotusortoa, että sorretaan jotakin tiettyä rotua oleva ihmisiä sen takia, että he ovat sitä rotua. Tätä on rasismi niin kuin perinteisesti tarkoittanut ja se on ollut paheksuttua ja on hyvin konsensus siitä, että tämä on paheksuttava ja tämän tyyppinen, mutta nythän se ei tarkoita enää ollenkaan sitä, vaan se on niin kuin tulkitaan tämän intersektionaalisuuden kautta. Sulla on tämmöisiä erilaisia uhriryhmiä, jotka eivät liity mihinkään geeneihin tai rotuihin tai mihinkään tämmöisiin asioihin, vaan ylipäänsä ovat jotakin ryhmiä, jotka ovat sitten edistyksellisen tämmöisen niin kuin hierarkian valossa katsottuna semmoisia ryhmiä, joita pitää vapauttaa. Niitä tulee koko ajan lisää ja nyt se antirasismi on sitä, että sun täytyy aktiivisesti edistää kaikkea tätä. Ei riitä, että sä et tee mitään pahaa tai että sä oot neutraali, vaan sun täytyy aktiivisesti edistää, heiluttaa vaikkapa sateenkaarilippua. Jos sä et heiluta, vaikka et mitään kriittistä sanoisi esimerkiksi jostakin homoseksuaalista käyttäytymisestä tai tällaisesta, niin sä et ole vielä tehnyt sitä, mitä sun kuuluu, vaan sun pitää aktiivisesti edistää, että tämän tyyppinen käyttäytyminen niin kuin tulisi laajemmin hyväksytyksi. Tämä on se antirasismin ajatustapa. Ja sen takia siitä tulee sitten se, että jollet sä edistä, niin sua kuuluu rankaista, koska sä olet todennäköisesti vastapuolen henkilöitä ja sitten pitää niin kuin hiljentää. Eli se on tämmöinen velvoite tämmöiseen hyvin tiukkaan aktivismiin ja rankaisuun ja siitä kumpuaa myöskin sitten se, että on kaikenlaisia listoja siitä, että kuka on vihaaja ja kuka on sitä ja kuka on tätä ja niitä pidetään sitten hyvin edustavina sen takia, koska on omaksuttu tämä antirasismi ja se on laajalle omaksuttu sen takia, koska moni luulee, että se tarkoittaa sitä vanhaa ajatustapaa, että ei kiusata ketään, joka on erilainen kuin minä itse, mikä on täysin itsestäänselvää, että ei pidä kiusata ketään, joka on erilainen kuin minä. Se on eettisesti niin kuin väärin ja tällä tavalla, mutta moni luulee, että tämä on edelleen sitä samaa ja siksi ajatellaan, että no mitäs niin kuin pahaa tässä on, mutta se ongelma on se, että nämä termit ei lainkaan tarkoita sitä ja tässä sinut vedätetään aivan jonkun muun aisan kannattajaksi ja siinä on se pahuus tässä hommassa. Niin, tässä on kysymys sanojen varastamisesta. Mm. Eli siitä, että sanoilla annetaan uusia merkityksiä. Rasismi, se perinteinen sana tarkoittaa tosiaan rotusortoa ja sitä ajatusta, että joku etnisyys on biologisesti toista ylempänä ja on tällainen hierarkia olemassa. Mutta kun antirasistit, woke-ihmiset käyttää tätä ilmaisua, niin ei se tarkoita enää sitä. Sille sanalle on annettu ihan uusi merkitys. Siihen sisältyy nyt kaikki kristityt on rasisteja lähtökohtaisesti, koska Raamattu on rasistinen. Tietysti sisältää rasistisia ajatuksia, ei sen alkuperäisen rasismisanan merkityksessä, vaan tämän woke-ideologian merkityksessä. Kaikki tavoitteellisuus, hyvät käytöstavat, ahkera työntäkö, kaikki tämä on rasismia, koska se kuulemma tulee valkoisista ajatuksista. Se antirasismin ideologian mukaan ja uskonnon mukaan kaikki ihmiset, kaikki ajatukset, kaikki toiminta, kaikki käyttäytyminen, ne on kaikki samanarvoisia. Paitsi jos se on, siihen liitän tämän termin valkoinen.
sitten se muuttuu pahaksi asiaksi. Siitä täytyy tehdä tämä synnintunnustus ja sitten saada synninpäästö tältä uudelta papistolta. Ja tässä on kaikista kysymys siitä, että sanojen merkityssisältöjä koko ajan muutetaan ja pyritään ihmisten ajattelua sitä vähitellen syövyttämään ja muuttamaan toisenlaiseksi. Ja tästä on hyvin paljon esimerkkejä. Ihan siis Suomeenkin on pesiytynyt näitä sanoja, jotka alkaen tästä sanasta rasismi. Ja sitten pyydetään irtisanoutumista ja täytyy tuomita rasismi. Mutta kun sitä termiä käytetään, niin ei tarkoiteta sitä, mitä suurin osa ihmisistä ymmärtää. Sen ymmärtää, niin. Entäs ihmisoikeudet kenties menee tähän samaan asiaan? Kukaan ei halua vastustaa ihmisoikeuksia, tietenkään. Mutta onko sillekin sanalle keksitty aivan uudet määritelmät? On. Esimerkiksi ihan YK on itse ymmärryksissä niin käsitys ihmisoikeudesta, kun nythän on vallalla tämä konstruktivistinen ajattelu, että sulla ei ole mitään pysyviä olemuksia, ei ole myöskään ihmisolemusta. Siis näiden aktivistien ja tämmöisten edistyksellisten mukaan kaikki on konstruktioita ja siitä seuraa se kiusallinen johtopäätös, jos ollaan loogisia, että ei myöskään oikeasti ole mitään ihmisoikeuksia. Siinä perinteisessä mielessä, koska sehän nojaa siihen, että ihminen on Jumalan luoma olento, on ihmisolemus, joka on jakamattoman arvokas Jumalan kuvan. Se koskee jokaista ihmisolentoa. Vanha kristillisyys nojasi niin kuin tähän ja se pystyi kunnioittamaan samanlaista ja toisenlaista ihmistä viime kädessä tämän takia, koska se yksilökin on Jumalan kuva, Jumalan arvokas Jumalan kuva, koska on ihmisolemus. No nyt tämmöinen postmoderni, jälkimarksilainen, kriittinen rotuteoria, konstruktivismi, niin sehän ei tunnusta mitään. Tämmöinen olemus, metafysiikkaan on pois laskuista kokonaan. Ja silloin tullaan tavallaan siihen, että ne joudutaan uusilla termeillä määrittelemään, pitää valvoa hyvin tarkkaan, mitä sä sanot, miten sä sanot, miten sä toimit. Ja ennen kaikkea sitten, jos ja kun on vielä niin, että tämmöiset perinteiset ajatukset, niin kuin yrittämisen halu ja ansioituminen ja joku tämän tyyppinen, mitkä on kuulunut tämmöisen perinteiseen konservatiivisen länsimaisen ajatustapaan, ja esimerkiksi tämmöinen taloudellinen menestyminen ja muu tämmöinen, niin no ne on kaikki sitä valkoista rasismia. Siitä seuraa se, että tarvitaan hyvin vahvaa valtion puuttumista, jopa ylivaltiollista puuttumista, että sitten saadaan se social justice, eli sosiaalinen oikeudenmukaisuus toteutettua, koska sitä ei voida toteuttaa muutoin millään niin kuin luonnollisella oikeastaan, koska luonnon käsitekin on kiistetty, niin vaaditaan hyvin vahvaa valtiojohtoista asioihin puuttumista. Ja se, mikä on sitten tietysti tätä päivää, on se, että myöskin sitten suuryritykset ovat tässä näiden valtiollisten toimijoiden kanssa yhdessä, eli tämmöinen valtioliskorporatiivinen taho määrittää ja johtaa. Ja tästähän päädytään sitten hyvin tämmöiseen, sanotaanko nyt hyvin sosialististyyppiseen ajatusmalliin niin kuin ylipäätään, mikä tästä niin kuin seuraa loppuviimiseksi. Mut ironista on siis se, että tämä ajatustapahan lopulta tuhoaa oikeasti esimerkiksi ihmisoikeudenkin käsitteen, vaikka se julkisesti rummuttaa jotain muuta, mutta jos rasismin käsite muuttuu, niin muuttuu ihmisoikeuden käsite. Eli tämä muuttaa kaiken ja sen takia se on todella radikaalia. Ja tällä hetkellä niin me olemme Suomessa seuranneet kansanedustaja, lääkäri Päivi Räsäsen tapausta, jossa häntä syytettiin vihapuheista. Poliisit totesivat hänet syyttömäksi, ei aihetta jatkotutkintaan, käräjäoikeuteen tämä vietiin. Kolmen tuomarin yksimielinen päätös oli, että ei tapahtunut minkäännäköistä rikosta, mutta nyt vaan jatketaan. Niin tässä on tullut erittäin mielenkiintoisia asioita. Muun muassa Markku mainitsemaasi tähän amerikkalaiseen vasemmiston mediaan ja vaikuttajiin. Haluatko avata taustaa tämän Päiviä tukeneen järjestön, tämän ADFin internationalin taustoja ja miksi se Yhdysvalloissa on leimattu vihajärjestöksi ja kenen toimesta? Niin, Suomessa hyvin monessa niin sanotussa valtamediassa alettiin nyt toistamiseen levittää tätä sanomaa vihajärjestö. On siis Alliance Defending Freedom ja Alliance Defending Freedom International, kaksi eri järjestöä, jotka ovat kristillisiä lakiasiantoimistoja, jotka on ollut Päivi Räsäsen neuvomassa ja avustamassa. Ja minkälaiset tahot muun muassa tunnustavat tämän järjestön niin kuin oikeellisuuden? Tämä järjestö on esimerkiksi YK:n talous- ja sosiaalineuvostossa rekisteröity ihmisoikeusjärjestöksi. Ja sitten suomalainen media käyttää vihajärjestösanaa, joka on suoraan lainattu amerikkalaisesta vasemmistosta. ADFI on myös luokiteltu EU:n perusoikeusvirastossa ihmisoikeusjärjestöksi, rekisteröity siis sellaiseksi. EU:n avoimuusrekisterissä, Etykissä,
Organization of American States -järjestys ja niin edelleen. Eli tässä on kysymys ihmisoikeusjärjestöstä siten kuin ihmisoikeus, se sana perinteisesti ymmärretään. Kaikkien suurten toimijoiden toimesta ihmisoikeusjärjestö. Näin. No kuka sitten oli tämä järjestö, joka luokitteli ADFIn vihajärjestöksi? No niitä on useita. Southern Poverty Law Center on tämä järjestö, josta Suomessa raportoitiin. Se on tällainen poliittinen aktivistijärjestö. Alun perin teki siis ihan oikeata tällaista rotuerottuun vastaista ja äärioikeistolaisuuden vastaista työtä 70-luvulla, mutta on vähitellen muuttunut hyvinkin paljon tämän woke-agendan ajajaksi. Ja se luokittelee vihajärjestöksi. Käytännöllisesti katson kaikki kristilliset järjestöt, juutalaiset järjestöt, kaikki konservatiiviset, oikeistolaiset tutkimuslaitokset, myös Trumpin hallinnon mustat afrikkalais-amerikkalaiset ministerit on sillä listalla, juutalaisia konservatiivisia journalisteja, koska vihajärjestö ja viha yleensäkin, niin nämä on taas näitä termejä uuskieltä. Niille sanoille on annettu uudenlaiset merkitykset. Ja sitten kaikki kristillisyys on vihaa. Mm. Ja sitten Suomeen lainataan tämä termi. Miten se on mahdollista, että tämmöinen täysin värittynyt näkemys tuodaan läpi meille suomalaisille usean meidän mediamme kautta? Siinä on ideologinen semmoinen niin kuin yhtäläisyys. Eli meillä ne tahot, jotka poliittisesti tuntuvat sympatiaa niin kuin sitä ideologiaa kohtaan, mitä tämä esimerkiksi Southern Poverty Law Center nykyään edustaa, niin ne ylläpitää sitä maskia, että se on joku puolueeton tämmöinen tarkkailija, että se on ihmisoikeusjärjestö ja sen lista on jotenkin arvovaltainen. Kyllähän Amerikassakin jotkut viranomaiset ovat niitä listoja lainanneet, mutta siinäkin on ollut polemiikkia, varsinkin sen jälkeen, kun tällä Southern Poverty Law Centerille tuli näitä rahaongelmia ja tämmöistä niin kuin väärinkäytöksiä. Siellä on paljon muutakin ollut, siellä on porukkaa lähtenyt pois. Minkälaisia rahaongelmia siellä on? No siellä on rahan pesua ja näihin niin kuin, näihin tämmöisiin. Niin kun siellä isot rahat liikkuu, kun siellä on isot lobbarit tällä järjestöllä, niin niitä on pantu veroparatiiseihin ja muihin tämän tyyppisiin. Ja siinä on korruptio tai tämän tyyppistä hyvin vahvasti ollut. Ja se on Amerikassa saavuttanut, niin kun, tai se on ollut ihan mediassa esillä siellä, myöskin valtamediassa tämä ongelmatiikka. Mutta se iso ongelma tässä Southern Poverty Law Centerissa oli tämä, että kun alkujaan tosiaan, niin kuin Markku sanoi, niin se esimerkiksi listasi Ku Klux Klania ja tämmöisiä järjestöjä. Mutta sitten kun tapahtui näin, että näiden järjestöjen rooli Amerikassa yksinkertaisesti, niin sehän siis kuihtui. Siis aikanaankin niin klaanin niin kuin jäsenmäärä, niin se meni ihan marginaaliseksi. Ei ole niin kuin minkäänlaista sosiaalista vaikutusta enää. Eli tämä on just sitä, että siellä tavallaan niin kuin olot kohenivat ja ei menty aina niin kuin pelkästään huonoon suuntaan. Ja käytännössä tämä Southern Poverty Law Center olisi jäänyt niin kuin työttömäksi tässä. Ja sitten ruvettiin jatkamaan, että näitä vihajärjestöjä on pakko vaan löytyä. Ja sitten mentiin tähän, että kaikki konservatiivit, kaikki ovat näitä. Ja sitten taas voitiin näitä listoja markkinoida ja voitiin luoda sellaista hysteriaa, jotta voitiin ison rahan rahoittajien edessä edellyttää, että me vaadimme, me teemme hyvin sankarillista työtä, rahoittakaa meitä. Ja sitten on rahoitettu ilmeisesti sen takia, koska siellä myöskin sitten on katsottu, että se rahoitus kannattaa, että tämän tyyppinen propaganda niin palvelee sitten myöskin intressejä. Että siinä on sen sulle mulle logiikka ollut, mutta sielläkin se on tullut siis julkisuuteen, koska siinä on sitten jo näitä rajapintoja tullut, että nämä väärinkäytökset ja muut on pulpahtaneet niin kuin pintaan. Eli se on hyvin poleminen järjestö ja kaikkea muuta kuin mitä se ehkä joskus oli, niin se on tänä päivänä. Ja näillä listauksilla, vihajärjestölistauksilla on ollut hyvin vakavia seurauksia Yhdysvalloissa. Esimerkiksi, en nyt muista kuinka monta vuotta siitä on, mutta jokunen vuosi sitten kristillisen oikeistojärjestö Family Research Council, joka pitää toimistoa siellä Washingtonissa, sinne toimistoon hyökkäsi mies asein. Ja lupasi tappaa niin monta kristittyä, kun hän tapaa sieltä, koska hän itse sanoi, Southern Poverty Law Center oli hänelle kertonut, että tämä on vihajärjestö. Ja näitä tapauksia on useita Yhdysvallassa. Kongressin republikaanien, siis edustajahuoneen, onkohan tällä hetkellä kakkosmies, häntä ammuttiin tällaisessa kongressin, tämä tapahtui jo tästäkin on jonkin aika kongressin baseball-ottelussa ja hän haavoittui hyvin vakavasti ja muitakin siinä haavoittui. Ihan samasta syystä tämä ampuja oli saanut Southern Poverty Law Centerilta sen ajatuksen, että täällä on näitä kristittyjä, jotka vihaa meitä kaikkia muita.
Että täytyy ampua. No miten tämä SPLC-järjestö Yhdysvalloissa nähdään esimerkiksi viranomaisten toimesta? Eli menneisyydessä joskus viranomaiset on tehnyt yhteistyötä sen kanssa. Ja sitten viime aikoina, sanotaan Obaman kaudella, Trumpin kaudella ja nyt Bidenin kaudella, kun on huomautettu viranomaisille esimerkiksi FBI:lle tämän järjestön toiminnasta, niin he on sitten yleensä poistaneet viittaukset sen järjestön erinäisiin raportteihin. Tämä tapahtui tänä vuonna ja on tapahtunut useaan otteeseen aikaisemmin. Kyllä se on mahdollista. Jotkut viranomaiset tulee vielä tulevaisuudessakin viittamaan tämän järjestön erilaisiin raportteihin. Olen minäkin viitannut niihin omissa kirjoissa. Esimerkkinä nimenomaan tuosta, josta oli aikaisemmin puhetta, että heidän listauksissaan Ku Klux Klan ja muut oikeasti äärioikeistolaiset, väkivaltaiset, terroristijärjestöt, niiden jäsenmäärä vaan on vähentynyt ja vähentynyt ja vähentynyt. Jopa tämän järjestön mukaan. Ja sitten he kehittää näitä termien uudelleenmäärittelyn kautta näitä uudenlaisia vihajärjestöjä ja listaa niitä. No miten Yhdysvalloissa suurelle yleisölle kerrotaan tästä? Onko siellä esimerkiksi valtamediassa tai lehdistössä juttuja, mitä me Suomessa sitten emme näe syystä tai toisesta? Kyllä, New York Times, Washington Post, liberaali valtamedian lehdet on kaiken tämän raportoineet. Ja sitten Yhdysvalloissa on olemassa myös toisenlainen media, joka raportoi hyvin aktiivisesti näitä asioita. Kongressissa senaattorit julkaisee näistä raportteja ja kyllä tämä on Yhdysvalloissa tiedetty. Mutta Yhdysvallat on kahteen jakautunut maa. Nämä kulttuurisodat näistä asioista on hyvin kiihkeitä. Toinen puoli amerikkalaisista uskoo kaiken, mitä tällaiset järjestöt itseään ihmisoikeusjärjestöksi kutsuvat, sanoo niistä oikeasti ihmisoikeusjärjestöistä, jotka he leimaa vihajärjestöiksi. Puolet amerikkalaisista todennäköisesti on ihan täysin samaa mieltä ja toinen puoli ei ole. Nyt juuri kun kuvaamme tätä ohjelmaa, niin Päivi Räsäsen oikeudenkäyntiin on vielä muutama päivä, eli emme tiedä lopputulemaa. Mutta mitä mieltä te olette? Sananvapaus Suomessa tänä päivänä, mikä on saanut tämän tilanteen tähän? Niin kyllä se on ihan tämä mainittu ideologia, joka on, siis täytyy muistaa tämä Räsäs-keissikin, niin ei se mistään oikeasti lähtenyt liikkeelle. Se lähti liikkeelle siitä, että tietyt aktivistit ihan suoraan pelikirjan mukaan tarttuivat tiettyihin niin kuin muodollisesti semmoisiin seikkoihin, mihin he saattoivat oman ideologiansa valossa tarttua siis siinä Räsäsen ulostulossa, joissa sisällöllisesti ei ollut mitään erikoista, kummallista, ei provokatiivista. Hän itse asiassa vaan oman kirkkonsa, siis kirkko, mihin hän kuuluu, sen sisäiseen keskusteluun heitti keskustelun silloin alkujaan siitä, että eikö kirkon pitäisi omasta historiallisesta etiikasta, joka sattumoisin ylipäänsä kristillisyyden näkökulmasta on 2000 vuotta vanhaa etiikkaa, mennään vielä kauemmas taaksepäin, niin se on vielä vanhempaa. Mutta esimerkiksi vielä virallistakin luterilaisen etiikan, 10 käskyn mukaista etiikkaa, hän ja muun muassa nojaa tähän kyseisen raamatun kohtaan. Hän toi tämän esiin, että eikö kirkon kannattaisi vähän niin kuin jollain tavalla myöskin omia perusteitaan muistella, riippuen sitten siinä, että mihin yhteyksiin se menee tai on menemättä mukaan. Tästä se niin kuin lähti. Ja nyt sitten niin tämän ideologian, joka käytännössä pyrkii murentamaan siis nimenomaan kristillisen kirkon, siis kristillisen uskon sananvapauden. Se on yksi näitä kärkiteemoja. Kirkot toisaalta vallataan sisältä käsin, toisaalta tämmöinen konservatiivinen kristillisyys pyritään hiljentämään yhteiskunnassa. Se on yksi keskeinen kärki johtuen juuri siitä, että kristillisyyden katsotaan olevan syypää aika pitkälti rasismiin ja tämmöisiin pahoihin asioihin. Ja tällä tavalla, niin tämä tarjosi hyvän tapauksen ja ennen kaikkea ennakkotapauksen. Siis se on tässä iso juttu. Se on suomalainen asia, se on tietysti Räsäsen itsensä kannalta merkittävä tapaus, mutta se on myös eurooppalaisittain jopa nyt sitten, kun tässä on kansainvälisiä toimijoita, niin koko läntisen maailman kannalta aika dramaattinen ennakkotapaus tämäkin riippuen, mikä tulos tuosta nyt tulee. Mutta sen takia nyt sitten syyttäjä ei tyytynyt alempien asteen ratkaisuun, vaan halusi viedä vielä eteenpäin sitä. Se oli muuten jännä se perustelu, mikä syyttäjällä oli, että se jatkoi tätä keissiä, oli se, että hehän sanoivat, että käräjäoikeuskaan ei oikeasti tajunnut,
ymmärtänyt, mitä Räsänen oli tehnyt, vaikka siis pätevät juristit analysoivat juridiikan valossa, niin kuin poliisi oli jo tehnyt. Poliisi ei ymmärtänyt, mitä se teki. Tämän alemman oikeusasteen juristit eivät ymmärtäneet, koska he eivät ikään kuin mukautuneet tämän woke-ideologian aatteellisiin vaatimuksiin. Se on yhtä kuin, että sä et ymmärrä, sä et oikeasti näe, mikä tuossa on rasismia, kauheata rasismia. Toisaalta sanoo, no ei teknisesti ottaen kyllä ole. Joo, mutta sä et vaan näe, mitä siinä on. Ja nyt yritetään saada sitten tämä oikeus istuin ratkaisemaan sen tämän mukaan. Siis tämä on aatteellista sotaa, jossa kaikki keinot ovat sallittuja ja halutaan väkisin ajaa tämä, jos siitä tulisi nyt sitten syyttäjän kannalta, eli tämän näiden aktivistien kannalta tämmöinen myönteinen lopputulos, niin siitä sitten taas ikään kuin se matopurkki avautuisi uudelleen aika vahvasti ja lähtisi menemään niin kuin eteenpäin. Vastaavasti, jos tulee toisen tyyppinen tapaus, niin sitten voidaan ajatella, tai ratkaisu, niin voidaan ajatella, että semmoinen perinteinen länsimainen oikeuslaitos sitten ehkä vielä toimii Suomessa niin kuin toimii vielä käräjäoikeuden tasolla. Että tässä on erittäin suuret panokset, sen takia tämä on erittäin niin kuin iso asia, sen takia se myöskin kiinnostaa sekä puolustuksen että sit, niin kuin syyttäjän kannalta myöskin kansainvälisiä tahoja tietysti tämä tapaus. Varsinkin Yhdysvalloissa hyvin suurta kiinnostusta. Yhdysvaltain konservatiivisessa ja kristillisessä mediassa ja sitten myös senaatissa, edustajahuoneessa seurataan hyvin tarkkaan. Ja Yhdysvalloilla sattuu olemaan tällainen liittovaltion virasto, jonka lakisääteisenä tehtävänä on valvoa sitä, että jokaisessa maassa uskonnonvapaus ja sananvapaus todentuu. Ja tämän virasto seuraa hyvin tarkkaan. On suomalaisiin viranomaisiin ollut yhteydessä tästä asiasta jo useaan kertaan. Ja seuraa hyvin tarkkaan, mitä tapahtuu. Yhdysvaltain oman lain mukaan Yhdysvaltain pitäisi asettaa pakotteita tällaisessa tapauksessa. Mutta siellä on pari sellaista kiertotietä, joita voidaan käyttää, että käytännössä sitä ei tapahdu. Mutta Yhdysvallassa, Isossa-Britanniassa, varsinkin noissa kahdessa paikassa, jotka mä parhaiten tunnen niiden tilanteen, niin hyvin huomattavaa huomiota on saanut tämä Päivi Räsäsen ihmisoikeustaistelu. Iso-Britannian parlamentissakin siitä käytiin keskustelua ja Yhdysvaltain senaatissa on käyty useaan otteeseen. Tämän suuren kansainvälistä huomiota saavan Päivin keissin lisäksi, niin meillä on näitä kotimaisia ollut. Esimerkiksi Pori-Jatsin toiminnanjohtajaksi valittu Aki Ruotsala, joka sai pikapotkut sosiaalisen mediaraivon lähettyä sitten kehkeytymään ihan vuorokausi kaksi hänen valitsemisessa jälkeen, ja potkuthan siitä tuli. Syynä olivat vanhat lausunnot, jotka eivät olleet genderfilosofian ja ideologian mukaisia. Myös vielä kollega Tapio Puolimatka, professori, niin hänhän on joutunut myös erilaisten toimenpiteiden kohteeksi. Miten Suomessa on tilanne tällä hetkellä? Mitä uskallatte sanoa ja mitä ei akateemisessa maailmassa? No, mä näkisin, että Jos meillä on vielä perustuslaki ja me jollain tavalla nyt sitten edes ollaan tässä länsimaisessa oikeusjärjestyksessä, niin sananvapaudesta täytyy pitää kiinni ja täytyy oikeasti niin kuin puolustaa sitä realismia. On nähdä, että ne, jotka haluavat tätä muuttaa, niin kuin ollaan näissä ohjelmissa kuvattu, niin he tekevät kaikkensa, jotta suut menisivät tukkoon tai että pakotettaisiin oikeaan aatteeseen, oikeaan kielenkäyttöön. Tässä on kamppailutilanne. Mutta mä korostan sitä, että konservatiivit eivät ole tätä aloittaneet, eivätkä niin kuin pyrkineet tämmöiseen polarisaatioon, mutta nyt me ollaan siinä, että kyllä tässä niin kuin aika tiukat tilanteet tulee, mutta edelleen siis konservatiivien niin täytyy pitää kiinni sananvapaudestaan, kansalaisoikeuksistaan, koska muutoin sitten niin me ollaan ihan oikeasti totalitaarisessa systeemissä. Sitten on turha tulla puhumaan, että meillä on lännessä vapaus ja Venäjällä on jotain tai Kiinassa. Ihan turha tulla puhumaan, jos nämä keissit menevät lävitse. Tämä on ihan samanlaista kontrolli, niin kuin yhtä lailla niin kuin EU-tasolla, jossa on pyrkimys tämmöiseen totalitaariseen kontrolliin, niin näitä täytyy opponoida. Se on niin kuin velvollisuus. Se on aidon vapauden, aitojen ihmisoikeuksien puolustamista. Sananvapaus on yksi perustava, sellainen klassinen ihmisoikeus myöskin. Sitä täytyy niin kuin puolustaa. Ja tämmöiselle totalitaariselle vyörytykselle, niin sille täytyy niin kuin panna stoppi tällä tasolla, koska se ei pysähdy. No, nyt tässä ohjelman loppuvaiheessa me voisimme ajatella hiukan yhteenvetoa. Mitä me voisimme tehdä, jotta tämä valtava kahtiajako
ei enää pahenisi. Mehän olemme kansakuntana tilanteessa, jossa jopa tasavallan presidentti Sauli Niinistö on useaan otteeseen ilmaissut huolensa siitä, että ihmiset tulevat yksinäisiksi, he eristäytyvät, kansa jakaantuu. Ja nyt me teemme juuri sitä itse ja rahoitamme sitä, että me jaamme kansaa. Mitä nyt voisi tehdä? Siis ensimmäinen linja on tämä, että kyllä yhteiskunnassa täytyy oikeasti pysyä siis sananvapauden ja jotain siitä vanhasta klassisesta liberalismista. Sanon vielä nopeasti siis sen, että tämä kriittinen rotuteoriahan ei vain ole sodassa kaikenlaisia konservatismin muotoja vastaan, vaan myöskin klassista liberalismia vastaan, mikä on niin kuin Amerikassakin varsin niin kuin jo erikoista. Siis, että se on hyvin vasemmalla, mutta meidän täytyy pitää kiinni siis, että nämä rakenteet säilyvät. Sillä voidaan jotakin yleensä yhteiskunnassa vaikuttaa, tuoda esiin, keskustella, argumentoida, tuoda myöskin niin kuin vastapunnusta siihen ja tavallaan valistaakin ihmisiä, että mistä tässä on oikeasti kysymys ja sillä tavalla niin kuin pyrkiä tasapainottamaan tätä tilannetta siten, että tämmöinen perinteinen semmoinen tervejälki, siis semmoinen tolkun ihmisyys, sanotaanko nyt näin, ja tasavallan presidentti on tätä jossain yhteydessä käyttänyt tolkun ihmisyys, ihminen termiä, niin kyllä senkin äänen pitäisi päästä sitten oikeasti niin kuin esille ja se painoarvo, mikä sillä on ottaen lukuun, että tämä on kuitenkin hyvin pieni radikaali ääriryhmä, joka ajaa tätä linjaustaan, niin myös pitäisi tuoda se esiin, että ei se kuulu tämmöiseen yhteiskuntaan, että tämmöinen ääriryhmä pakottaa enemmistön tämmöiseen pakkototalitarismiin. Kyllähän sitä kautta saadaan polarisaatio pois, jos kaikki suostuu käyttämään tätä woke-uuskieltä. Mutta sitä ei tule ikinä tapahtumaan. Eli polarisaatio jatkuu niin kauan, kun yritetään pakottaa käyttämään, mukautumaan siihen woke-kieleen. Ei saa antaa varastaa sanoja. Täytyy vaan puhua suoraan. Ei se tarkoita sitä, että ollaan, jos puhutaan suoraan, niin ei se tee ihmisestä rasistia tai fasistia tai kristillistä fasistia. Nämä on näitä amerikkalaisia termejä, jotka Suomeen on jo tullut. Tai homofobikkoa tai mikä tämä on pitkä lista, Hillary Clinton käytti tämä silloin alun perin. Ei se tarkoita sitä. Eli täytyy vain uskaltaa puhua suoraan niistä asioista, jotka on itselle tärkeitä. Niille woke-ihmisille on toiset asiat tärkeitä ja he saa kyllä puhua niistä suoraan mun puolesta. Mutta länsimainen sivilisaatio katoaa sinä hetkinä, kun enemmistö kansalaisista hiljennetään erilaisilla uhkauksilla tai ihan suoraan erottamalla työstään, eväämällä maksuliikenne. Niin kuin cancel-ilmiössä tuntuu tapahtuvan nyt kaikkialla. Ja sen takia Päivi Räsäsen oikeustapaus on tämän hetken näistä ihmisoikeustaistoista kaikkein merkittävimpiä. Yhdysvalloissa ja Isossa-Britanniassa on ollut vastaavia tapauksia, joissa woke mieliset hävisi. Nyt he on löytänyt tämän tapauksen, jos he toivovat voittavansa. Siis näissä kaikissa tapauksissa, melkein kaikissa tapauksissa, tämä sama järjestö siellä taustalla toimii, Alliance Defending Freedom, lakiasiantoimisto, joka Yhdysvalloissa voitti nämä suuret taistot. Esimerkiksi koloradolainen leipuri Jack Phillips, joka Colorado-osavaltio haastoi oikeuteen siitä, että hän ei kuulemma suostunut myymään samansukupuolisille kakkua. Oikeasti hän suostui kyllä myymään ihan minkä kakun vaan, mutta hän ei suostunut omin käsin kirjoittamaan sen kakun päälle tätä koristelutekstiä, jossa juhlistettiin samansukupuolisten avioliittoa. Hän on kristitty, hän ei sellaista tekstiä kirjoittanut. Tämä vietiin oikeuteen, Alliance Defending Freedom-järjestö oli hänen apunaan ja hän voitti korkeimmassa oikeudessa. Eli tämä oman tunnon vapaus, mistä jo aikaisemmin ohjelmassa puhumme. Näistä asioista täytyy vaan taistella, muuten nämä kaikki asiat katoaa. Niin. Mm. Kiitoksia, tämä on ollut valtavan hyvä keskustelu. Dosentti ja tutkimusjohtaja Juha Ahvio ja dosentti ja professori Markku Ruotsila. Oli hienoa saada teidät tänne ja kiitos sinulle, rakas katsoja. Olet ollut seuraamassa kahta jaksoa ajassa ohjelman Woke ja Cancel aihetta. Ja löydät nämä molemmat jaksot suoratoistopalvelustamme permanto.fi. Kiitos seurasta ja seuraavaan kertaan. Hei hei.